No niin. Eli tosiaan tultiin nyt tähän Haapsaluun. Tämähän on ihan mukava mesta. On tässä just potkulaudan liikenteessä, niin pitäisi olla varmaan joku teline tähän hommaan, mutta eihän mulla oo. Oi. Niin. Ajelen nyt täällä. Täällä, mutta kivalta näyttää paikka. Vanhaa taloa koko ajan siellä täällä. Ja mä menen takas tuohon satamaan. Kävin tossa pyörähtää kylillä. Niin, nyt onkin vähän huonossa mestassa. Voi näyttää vähän se miltä tää näyttää. Mutta eihän tää näytä nyt tässä miltään, mutta no. Tuommoista puutaloa täällä on. Täällä on niinku pilvin pimeä. Siinä on vedetty niinku keltaiseksi. Ja punaiseksi. Ja tietysti roskiksi. Mutta tästä kun menee tonne kylille, niin ai että siellä on kyllä kiva. No ei tästä näe sitäkään. Mutta tässä ollaan nyt niin. Mutta ihan magea meistä kuitenkin, kun lähtee vähän kiertelemään. Täällä on hyvä olla tommonen joku polkupyörä tai just tämmönen sähköskuutti, niin näillä pääsee aika hyvin. Vähän kattelee mesta. No mut joo, ei viitti enää kuvaa, muuten me vedän turvat tonne jonnekin vittu asfaltille. No niin. Ja siis olihan mulla toi teline tässä, mutta eipä taas hiffannut. Kiivis. Välillä kuvaa. Tällaisella pienellä rätillä mennään 5,5. Meillä on tietysti moottorikin vielä. Välillä pärskii purjeisiin asti toi vesi. Onneksi ei ole enää pitkä matka. Ai. Taas on tultu 5 tuntia. Erillä odottaa kylmä olut. Tännehän tullaan tämmöstä melko kapeet kohtaa. Tossa jotain kalastusaluksia. Maksamme viittoja. Lateraalimerkit siellä näkyy. Oi kauheeta. Niin tulee vissiin näyttää meille paikkaa. Haapsalussa on tämmönen joku linna vai mikä tää? No kyllähän mä näytän sitten, että minkälainen aamu on Haapsalussa. Ainakin se lähtee kahvikeitolla. Ja täältä näyttää. Tossa on toi Grand Hall Marina. Mihin tää maksetaan? Linnut laulaa. Täällä on kiiti. Joo, tässä on vissiin 300 maja.
on nytkin veneitä. Mutta huomenna tulee se mikä tää on? Regatta. Niin tämähän pitää tyhjentyä. Niin huomenna on pakko lähteä. Tuolla oli jotain kalastusveneitä, mistä tultiin niinku, tostahan me tultiin niinku sisälle. Tänne näin. Tuolla noin. Mut joo. No tuolla on se kylä. Tai kaupunki. Tai mikä se on? Kylä. Tuolla on se linna. Tossa. Sen takana on, siinä on jotain kävelykatoa jatkosyydä oikealle ja hirveästi paljon kaikkea. Kaiken näköisiä puoteja ja muita. Tuo tuli eilen tohon ja oli kova pärinä. Ihan kiva vene. Mut tänään mennään tonne kylille. Ensin juodaan kahvia ja syödään vähän aamupalaa. Se on moro. Linnan sisällekin pääsee. Portaat ylös. Mennään torniin. Aika jännät portaat. Jyrkät. On se linnanneitojen vaikea kävellä noita portaita korkokenkien kanssa. Saaniko tälle on tulivesi? No siinä on varmaan ollut, koska tosta menee tonne. Ollaanko me nyt huipulla? Täältä näkee tän. Piivis. Piivis menee reippaasti. Oho. Me tultiin tähän. €11 maksoi tää. 12 per lärvi. Pääsee vähän tutkimaan. Joo. On täältä hienot maisemat ainakin. On syli. Joo. Tuolla on Vinissata. Piivi. No niin, nyt ollaan linnan sisällä. Siitä stoppikuvaa ja lukema 1251. No ei tää ihan tuore oo. Mikä täällä? Täällä on joku.
Tämmöstä on täällä linnan sisällä. Mites täällä? Aika jännä. Olipa vähän. Näin ei oo tehty ihan niinku standardien mukaan nää portit. Oi vitsi, siihen kyllä pääs helposti, varokaahan. Joo. Täältähän löytyy miekkoja ja kaikki. Vihkiitä. Tällaisen kanssa olisi pitänyt ruveta taistelemaan. Melko paino. Lyhytty jo, että laittaa päälle. Tämähän sopis mulle aika hyvin. Aika painava. No. Ei oo pelastusliivy se. Täällä on tämmönen, tää on varmaan nyt sitten pääkatu. Aika pitkä. Tässä on ravintoloita paljon ja kauppa on siinä. Coop. Kaiken näköistä ruokaa saa täältä. Aasialaista ja muuta sellaista. Tää on tässä linnan vieressä. Tuossa menee noin linnan muurit. Kiva kävelykatu. Tässähän on vähän mestaa tästä. Ollaan nyt tässä Grand Hall Marinassa. Tuolla näkyy meidän. Joo. Siinä on ravintolaa tässä edeskin. Tää on venetarvikekauppa. Hetrossi. Tuolla on vessat. Siinä on myös sauna. Aamulla huomasin, niin kävinpä aamulla saunassa sitten. Oli kyllä ihan mukava. Noniin. Kaiken kaikkiaan Haapsalu on kyllä ihan magee mesta, kun täällä on tämmösiä pitsihuviloita ja sitten on tommosia tosi niinku vanhoja puutaloja, kapeet katuja ja kiva kierrellä. Täällä eksyy kyllä helposti, onneksi on toi potkulauta, niin sillä voi eksyä ihan helposti. Ei haittaa vaikka vähän eksyykin. Just tuo linna on magee, kannattaa käydä. Sit voi kävellä täällä ympäriinsä. Ravintoloissa käydä syömässä ja semmoista. Kyllä mä sanon, että täällä kannattaa myös käydä.
Tästähän meidän matka jatkuu. Se ei ollut Visby vai Vismaster se oli varmaan. Se on tossa ihan vieressä, huomenna mennään sinne. Huomenna on niin kovaa tuulta, että ei jaksa lähteä pidemmän. Mennään siihen sitten. Näillä näkymin. Katsellaan sitten seuraavalla videolla.